lähetykseen ilmestyi aivan uusia huutoja ja mylvintöjä tuolta Teemun suusta. Eli emme voi tietää, kuinka Suomen esitys menee, mutta hyvin se tulee menee. Mulla on täysluotto meidän esiintyjiin. Mua kyllä jännittää tää ilta. Nämä on ollut hyvin oudot Euroviisut, paljon uutisia ympärillä. Hollannin Joost ei ole osallistumassa lainkaan. Hänet on suljettu kilpailun ulkopuolelle. Ja tästä mä kerron kohta lisää mun selostuksessa, mutta haluan tässäkin sanoa, että kannattaa seurata uutisia uutisista, eli tilata vaikkapa Yle-sovelluksesta ne ilmoitukset, viisuilmoitukset ja saa Ville Vedenpään uutiset täältä paikan päältä. Mä tässä lähetyksessä kerron, mitä mä näen, eli mulla on tässä 2 monitoria, mistä mä näen ulos menevän kuvan sekä pistetilanteen, ja mä näen myös suoraan tonne lavalle sekä saliin, että mitä täällä tapahtuu. Eli minä tulen kertomaan, mitä täällä mun kopissa, mitä mä näen. Mutta mitä tapahtuu Malmössä muualla tai muilla alueilla Malmö-areenalla, niin kansi seurata uutisia eikä somehuhuja. Mutta meidän esiintyjä Teemu, meidän esiintyjä Henri on hyvillä mielin, valmiina ja rauhallisina ja valmiina nousemaan lavalle. Myös Irlannin selostaja kertoo, että Irlannin Bambi Tak on myös tulossa esiintymään. Nyt on lähetyksen aikaan semmoinen 20 sekkaa ja mun on aika laittaa tää mikrofoni pöydälle ja vaihtaa näihin kuulokkeisiin ja alkaa viettää sun kanssa ihmisen parasta aikaa. Nyt on tulossa todella hieno show. Pidetään hauskaa ja ei siinä muuta. 20 sekunnin kuluttua on aika toivottaa Eurooppa tervetulleeksi tänne Malmö-areenalle. Hyvää iltaa. Matka laulavaan Eurooppaan alkaa. Tämä on Euroviisujen 2024 finaali ja suora lähetys Malmöstä. Good evening. It's my great honor to welcome you all to Sweden. I hope you will enjoy the show, and I wish all the contestants the best of luck. Suomen Windows 95-man kisa tänään numerolla 17. Tämä esiintyspaikka on tosi hyvä. Numerolla 17 esiintyy myös Lordi vuonna 2006. Minä olen sinun viisuselostajasi Mikko Silvennoinen. Kaukosäätimelläsi voit valita selostuksen myös ruotsiksi ja Areenasta myös saamen kielillä ja venäjäksi. Illan showssa on yksi iso muutos. Alankomaat ei ole mukana. Torstaina Joost pääsi jatkoon, mutta sitten tapahtuu jokin sääntörikkomus, jota nyt tutkitaan ja siitä tiedotetaan myöhemmin. EBU on vahvistanut, että rike ei liity mihinkään muuhun artistiin tai delegaatioon. Mä en tiedä enempää faktoja ja pyydän, että emme nyt spekuloi tai levitä somessa huhuja. Luotettavaa tietoa täältä Malmöstä saat Yle-sovelluksesta. Tilaa nyt sovelluksen viisuilmoitukset. Mä lupaan kertoa teille tänään, mitä näen ja kuulen täältä mun kopista. Mutta Yle-sovelluksesta saat Yle-uutisten toimittajan Ville Vedenpään raportit täältä paikan päältä. Nyt olemme keskittyä 25 upeaan kilpailuesitykseen. Kaikki kilpailuesitykset pitävät alkuperäisen esiintymisnumeronsa. Alankomaiden vitonen vaan skipataan tänään välistä. Ja nyt kuvat saapuvat tuolta Juutinrauman suunnalta kohti Malmö-areenaa. Me ollaan valmiina, tuotanto on valmis, täällä on turvallista ja ihmisillä on juhlamieli. In April 1974, Swedish music changed forever, not just because of ABBA's Eurovision win, but for another groundbreaking achievement.